Ja siitä saa tulla maistamaan. Onko se kuvaksi jo? Joo. Rolling. Okei, ei mitään. Tervetuloa viettämään juhannusta Vatkuri T52. Ja meillä on tässä ensimmäinen ohjelmanumero tänään tämmönen Surströmming juttu. Meillä oli Puuskan Esa, mun hyvä ystävän kanssa tämmönen veto pitkin vuotta. Pelattiin Valioliigaa. Veikkailtiin siinä, että kumpi meistä on fiksumpi. Ja tällä kertaa kävi näin, että mä en ollut se fiksumpi. Hävisin 5 pisteellä ja Esa kertoo nopeasti vähän statistiikkaa siitä, että miten meni. Joo, elikkä 41 viikonloppua pelattiin 13 pinnaa, kierros maksimipisteet. Pelattiin 684 euroa 50 senttiä, voitettiin 135 euroa 9 senttiä. Eli sekin meni maaliin. Joo, ja 5 pinnaa oli ero. Ja ratkaiseva hetki oli mun mielestä 3 kierrosta ennen loppuun, kun Mä hyydyin. Jaska hyytyi yksinkertaisesti Joo. jääty. Joo. Ja meillä on aina sitten, kun me pelataan näitä pelejä Esan kanssa, niin meillä on tämmösiä pikkuvetoja, panoksia. Ja tänä vuonna meillä oli se panos, että mun täytyy laittaa lehteen mainos, että mä oon huonompi vakioveikkaaja kuin hyvä ystäväni Esa Puuska viime vuonna, siis toistoa viime vuodesta. Ja sitten, että mä tarjoan illan viinaa. Ja sitten tämmönen bonuspalkinto Surströmming. Tää on tämmöstä ruotsalainen kansantuote ja Lehtisen Ollille hirveän tuttu tavara. Olli vetää tää aamiaisessa, koska siinä vertaa ruotsalainen veri. Ja mä joudun nyt avaamaan tän purkin. Ja niin kuin tiedätte, ootte joskus kattonut YouTubesta näitä pätkiä, niin tää Esa-varustus oikeesti on aika ok. Ja nyt sit tässä kohtaa, niin tästä eteenpäin tää on K18 kamaa. Lapset nukkumaan. Vaimot menkää pois. Vain raivaille miehille. Ja nyt kai se sit vittu alkaa siitä, mitä tässä on odotettu muutama kuukausi. Hyi saatana. Meneekö se Nansi pois? Nansi, ei sulla. Nansi vittuu siellä. Sä tänne. 1, 2, 3. Sä oot vasta niin pieni. Äijä luikkasi jatko päälle jo. Tässä on bonuksena se, että eilen ryypättiin kunnon ryypyt, on vähän krapula. Hyi vittu, kädet rupes tärisemään. Tää haisee jollekin ihan vittu elimelle. Ei tää niin pahaa. Ei herri. Matu, hei vie suu kautta. Äiti vaan tosi pahoilla, että sä joudut lapsen. Oi vittu. Miltä se haisee tosta vieressä? Miltä se haisee tosta vieressä? En oksenna, lupasin, että en oksenna. Yskittää vaan niin kovin. Yskittää, se on toi eilen tupakointi. Hyi vittu mikä. Syö! Hyvät naista herrat. Tää voi ehkä... Ylä äkkiä. What we have here. Koska mä haluun nähdä se, mun tulee oksennus. Älä haista. Ei tää on niin paha. Mä katsoin. No se on pakko kokeilla itekin. Wow! Tota ei kyllä laskettu syömiseksi vielä. Jatka ihan just. Tää veitty tää kupli. Sitä tyhjentää vattaa äkkiä. Mitro, mä rakastan sua. Ne olivat... Ei vittu, en mä pysty tää. Pystyt! Anna mennä. Ei vittu. Jaska, anna mennä. Mennä läke lässytä hyvää se on. Onko se Kidimi pizzaa täytteen? Hyi vittu. Jaska, anna mennä vaan. Anna mennä nyt vaan, äläkä. Ei tappio tästä. Hyis. Mitro lupaa siellä, että hän maistaa kanssa. Hyi saatana, on se kyllä niin paha.
No niin ja sitten lakki pois päästä kun syö Ei ollut Mad Ventures väärässä kyllä. maailman Tässä pahin mun ruoka. poika. Tää on just kun se bajamaja, mihin Meneekö on sä laskettu pois? kaapelit viikonlopun jälkeen. Hyi Tää vittu. katkua muuten. Ei tätä ei voi kuvailla millään sanoin. Tää juhannus varmaan oli tässä. Että Jaska, laittakaa siis. Hyi helvetti. kiitos kaikille. Mitro söi. En mä pysty. Mitro söi! Oikeesti, joo, kato! On se kone. Hyvä Mitro! Hyi helvetti. Vittu sä oot kova jätkä! Nenäkin! Ei pysty. Mä oon pahoilla. Mä en pysty. Mä en oikeesti. Ei pysty. Ei. Tää on liian kova leikki. Hei, nyt toi pitää hävittää. Kyllä Mitrokin vielä syö sitä, ei se sitä liian. Nyt se huutaa Linda. Tervetuloa. Mä tarjoan sulle täältä yhden tuottavaa haukku. Täältä sä tule kokeilemaan. Haluatko joku maistaa? Ei. Kalle, Joo, ei, sä pitää kiitos. vaan tuu syömään Kalle sieltä yksi silakka. Otaks sä Jaska jonkun loppukaneetin tähän? Loppukaneettina tähän, että Tuu ei tuu kokeilemaan. Ei tule. hyi vittu. Anteeksi kaikille. Ei mitään hyvää juhannusta. Toi on niinku